Tänään on lapsettomien lauantai. Sillä vietetään vuosittain näin äitienpäivä aattona ja tänä vuonna jo 27. kerran. Lapsettomien lauantai ja koko tämä simpukkaviikko tuo esiin sitä, että vanhemmuus ei ole koskaan itsestäänselvyys. Kaikkien kohdalla toive lapsesta ei koskaan toteudu ja joillekin tie vanhemmaksi on pitkä ja kivulias. Lapsettomien lauantai muistuttaa siitä, että joka viides kohtaa tahattoman lapsettomuuden jossain elämän vaiheessa syystä taikka toisella, tavalla taikka toisella. Yksi viidestä, minäkin. Tänä vuonna lapsettomien lauantain teemana on näkymätön suru. Pitkien lapsettomuusvuosien aikana kuljin paljon mustissa vaatteissa. Olin surullinen ja toisaalta pohdin sitä, että mitä oikeastaan suren. Miksi suren sellaista, mitä minulla ei ole koskaan ollut, ja miksi suren sellaista, mitä en ole menettänyt. Vähitellen kuitenkin tajusin, että suren sitä, tai niitä särkyneitä unelmia ja tulevaisuutta, jota ei ollut näköpiirissä. Näkymätön suru ei varmasti välittynyt monellekaan ihmiselle, ellen siitä erikseen kertonut. Kaikille en edes halunnut puhua. Asia oli aivan liian henkilökohtainen ja kipeä. Monille se saattoi näyttäytyä ehkä itsekkyytenä ja kovuutena, mutta sisältä suru raastoi. Miksi minä? Miksi me? Miksi me emme kelpaa vanhemmiksi? Ajan kuluessa ja vuosien vieriessä jotenkin kuitenkin hyväksyin tilanteen ja sain rauhan. Noina vuosina sain paljon lohdutusta Anna-Mari Kaskisen sanoittamasta ja Pekka Simojoen säveltämästä laulusta, jossa sanotaan muun muassa näin. Ei luoja meitä johdata vain leppeästi aina. Kivut saamme kohdata ja riemut raivokkaina. Kun epätoivon painoa me koemme elämässä, jää käteen tieto ainoa. Jumala on tässä. Surun keskellä, kaiken ahdistuksen keskellä, aavistelin, että Jumala on tässä. En ymmärtänyt hänen tarkoitusperiään, mutta tietoisuus siitä, että en ole yksin, jotenkin riitti. Jumala on läsnä, Jumala on tässä, surun keskellä, ahdistuksen keskellä, kivun keskellä. Jumala on. Hän antaa tulevaisuuden ja toivon. Psalmin 139 sanoin. Herra, sinä olet tutkinut minut, sinä tunnet minut. Missä olenkin, minne menenkin, sen sinä jo tiedät, jo kaukaa sinä näet aikeeni. Kuljen tai lepään, kaiken olet mitannut, perin pohjin sinä tunnet minun tekemiseni. Kielelläni ei ole yhtäkään sanaa, jota sinä, Herra, et tuntisi. Sinä suojaat minua edestä ja takaa. Sinä lasket käteesi minun päälleni. Sinä tiedät kaiken. Se on ihmeellistä. Siihen ei ymmärrykseni yllä. Minne voisin mennä sinun henkesi ulottuvilta? Minne voisin paeta sinun edestäsi? Vaikka nousisin taivaaseen, sinä olet siellä. Vaikka tekisin vuoteeni tuonelaan, sielläkin sinä olet. Vaikka nousisin lentoon aamuruskon siivin tai muuttaisin merten taa, sielläkin sinä minua ohjaat, talutat väkevällä kädelläsi. Vaikka sanoisin, nyt olen pimeyden kätköissä, yö peittää päivän valon. Sinulle pimeys ei ole pimeää, vaan yö on sinulle kuin päivän paiste, pimeys kuin kirkas valo. Siunatkoon sinua kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.
sinun kanssasi matkaa taitan, kunnes hämärä laskeutuu. Sinun kanssasi matkaa taitan, kunnes hämärä laskeutuu. Sinun rakkautesi loistaa halki synkimmän pimeyden. Sinä Jeesus voit yksin poistaa syyllisyyteni suuruuden. Sinä Jeesus voit yksin poistaa syyllisyyteni suuruuden. Sinun kätesi minut johtaa läpi tuskan ja kauneuden. Sinun valosi yössä hohtaa, hoidat kipuni salaisen. Sinun valosi yössä kipuni salaisen. Sinun kanssasi kerran lähden synnyn kirkkauden maailmaan. Sinun rakkautesi tähden elän luonasi ainiaan. Sinun rakkautesi elän luonasi aini.